Lumi-energian valmentajan haastattelussa vierasjoukkue TPS:stä Jussi Ahokas, äsken nähty ottelu päättyy kotijoukkueelle 3-0. Minkälaiset ajatukset tuosta pelistä? No, onnittelut Jukurille voitosta, että joukkue, joka halusi enemmän tänään ja teki töitä enemmän, niin voitti kyllä, että ihan ansaitut pisteet Jukurille. Liikaa istuttiin jäähyllä, siitä kaksi ylivoimamaalia omiin vielä suorista hyökkäyksistä, että vähän harmittava siinä. Sitten itse oltiin tehottomia meidän maalille meno kiekottomana ja Salminen tietenkin hyvä maalissa, mutta kyllä me myös ei me oltu riittävän kovin maalilla mihin tai maalille menemään, mistä olisi niitä maaleja voinut tulla, ja siinä näkyy se työmäärä ehkä justiin sen Jukureille, ja vähän ei saatu peliä sillä lailla käyntiin, kun oltaisiin haluttu, ja vähän meillä sitten taas toinen maali, tai Jukureiden toinen maali 5-5, niin me ei lähdetä puolustusalueella riston jälkeen kiekolla liikkeelle, ja siitä menetys ja maali, niin ei siinä. Ei vaan saatu pisteet Jukureille. Minkälaisella ajatuksella lähtökohtaisesti lähditte tämän kamppailun? Totta kai kova kamppailu, tiedettiin, että tulossa ja Jukurit on pelannut hyvin ja ei siinä. Meillä on ollut hyvä jakso ja tämä on erittäin hyvä oppitunti meille, että jokaisessa pelissä meidän pitää laittaa parasta, jos me meinataan pisteitä saada. No, lähtökohta ottelu sarja ykkönen, sarja jumbo, niin tiukka sarja tämä. Totta kai, tasainen sarja. Kiitos Jose. Kiitos. Lumi-energian valmentajan haastattelussa kotijoukkueesta Oulu Jokinen, onnittelut 3-0 voitosta palloseurasta, mutta minkälaista ajatusta? 60 minuuttia hyvää jääkiekkoa meiltä, tarpeeksi tylyä heti avausvaihdosta lähtien, ja se kesti koko pelin ajan. Silloin kun oli paikka tehdä peliä, tehtiin peliä. Silloin kun oli syöttölinnat otettu pois, niin pakit laittoi nöyrästi sitä kiekkoa lasin kautta ulos siirtokiekkoa keskialueelle. Että kyllä niin kuin kova työmäärä kaikilta pelaajilta, ylpeä pelaajista. Saivat nyt myös palkinnon siitä duunista, mitä ollaan koko kausi tehty. Sanoit tuossa just tuo nöyrä pelaaminen. Nyt on ollut paljon puhetta aikaisemmissa ottelussa niistä virheistä ja notkahduksista. Tänään sellaista ei ollut tietoakaan. No, tänään ei ollut sellaista tietoakaan. Kyllä pelaajat tunnisti tilanteita hyvin, milloin pitää syöttää, milloin laitetaan siirtokiekkoja ja muuta. Että kyllä kaikki oli niin kuin hereillä heti ensimmäisestä vaihdosta viimeiseen vaihtoon. Ja sitten tuollainen, just toi Larsenin mylly esimerkiksi tuossa lopussa, niin pelitilannetappelu, mutta niin kuin loistava juttu meidän kannalta, että meillä on tollaisia miehiä, jotka sitten puolustaa omia pelaajia. Ja iso pelaaja meille Larsen, niin pelasi mahtava ottelu, että en tiedä, oliko jonkunnäköinen noutu kyseessä sitten Tepsin puolelta. No joo, mutta tuo peli-ilme oli kyllä silleen, että nyt oli niinku taisteluilme koko joukkoilta, koko 60, ja tietysti joukkojen kapteeni Petrus Palmu näytti mallia sitten mallikkaalla maalilla. No joo, että kyllä niin kuin Palmu nousi esiin hienolla yksilösuorituksella siellä, mutta tänään haluaisin nostaa koko joukkueen esiin, että nimenomaan se koko nöyryys ja se, että meidän pelin valmistuvat palverit ja valmistuvat treenit, ja me ollaan tässä 2 päivää nyt puuttu, että lähdetään voittamaan tämä peli 1-0. Lähdetään tekemään avausmaalia ja puolustetaan tiivisti sen jälkeen. Ja tänään me pystyttiin, jänne kesti sen koko 60, ja huomenna sitten jatketaan kehittymistä. Tiivis puolustaminen, virheetön puolustaminen ja Pohjola Salmisen peli. No joo, että Salminen oli hyvä ja kyllä pelaajat siinä edessä auttoi Salmisen hommia tänään. Että tuli hyvä määrä blokkeja hyökkäjiltä, hyvä määrä blokkeja myös pakeilta. Ja tosi hyvää box-out pelaamista, että Salkku pystyi näkemään suurimman osan laukauksesta, mitä tuli. Että kokonaisuudessaan niin aika täydellinen peli meiltä. Silloin hyvä lähteä jatkoa kohti. Kiitos. Kiitos.